Pehe. Mulla on ihan sama. Mullekin on sama. Joku perusmappi. No, Infi siellä voi yrittää ainakin noit ninjoja hyvin. No, mut kun me pelataan Strat-roolista eikä niin jo. Niin, mutta se antaa ninja käsky sieltä. No joo, no. Se voi. Vähän epäilee kyllä, mutta... Ui juma! Siinä se näkyy. Ui juma! Mitsulu... Hyi kauhea, kun kuulee Mitä? itsestä. Mäkin kuulen itteni. Niin mitä? Miksi on ollut mitä? Mitä? Dream Alert vielä päälle. Oho. Et saa. Pistä kuva. Connect with Twitch. Mitä Eritsi varmaan seuraa kotia? Joo, mä laitan se seuraan. 2 minuuttia sitten. Kyllä. Testataan sen. Häh? Testaa. No, sano kukkue. Voit laittaa. Mitä vittu, 5 katsoja? Kun me ollaan kaikki se. Se ui juma. Ui vitsi! Siis... Strat Roll. Kenellä on ne? Miksi kaikki kaunis on niin naivia? Kappaa ton ryssälippu ja me otan saatana siili, mikä on ollut tuopissa. I am the rect, no rect. Inferno! Space Cake kysyi kärräämään, nyt se on häviöllä Mirakas 14-0. Kuka se on? Se on yksi semmonen ihan hauska, me joskus pelattiin sen Space. kapankaa. Space Niin joo, Cake, joo, muista. Oh my Se god löytyy. guys, can you carry me more? Oh my god, guys. Can you carry me Pelin more? bossille settiä. Tää oli kertakaa osuusta. Oh my god. I'm from Delhi, what are you? Ei ne kuulu. No mä otan tosta valmiiksi aikaa. Tää onkin tosi kiva. Muistasit ottaa inne. Eli nimi on Graffiti ja idea on saat kaikessa spawnissa ja piirtää kuvia chainille niinku luodella. Tää on muuta näitä. Siis mitä että? Mitä istutaan spawnissa ja tehdään luodella graffite chainille. Selvä. On varmaan ihan sama mikä ase ottaa sit. Ei se on. Te ootte lisää sitä vähän rahaa ennästä, mutta nyt täällä on. Kumpaakin on päähän, voi vittu. Mulla on lagaa. Orpi vie ja... Pingi on 100. 150, 200, 34. Miten sun nousee pingi noin korkealle? Mutta kun tuolla varmaan 5 ihmistä käyttää nettiä tuolla ympäri taloja ja mulla on tämmönen 10 meganen, niin... Ei siinä nyt. Mitä vittu tuo orpaa? Jep, mä katon kanssa. Herra jumala. Mitä oikeesti? Aha. Eiks tässä afkaa? Oho! Pikkasen laskee, mut... Kuka uupuu? Niki. Yes. Varmaan. Tulee yhdellä on 400 pinkiä. Kyllä, jokainen käveli mua ohi. Check in. Joo. Se on Another entry point. Jos kaikki kaunis on naivia. Onko? Ja markkinoiden porissa vaan draivia. Mikäs meidän eka strattia? Me jäädään spawniin piirtää kuvioita. Niin se, joo. Mä tiedän jo mitä mä piirrän.
Meinasin kysyä mikä on ne katsojat täällä, mutta eihän tää tietenkään. Eiks katsojen pitäis näkyä? Ei kun väärä akko kato. Häh? Väärä akko. Ei kun niin on, niin. Mitä katsojia? Mitä? Niin siis Se. Twitch-katsojat näkyy tossa pelissäkin. Mulla on lagana. Onks jollain striimi päällä? On. Striimi päälle. Mistä on? Grenade! Johan larppaat. Ensin eka tehtävä oli se, että pitää jotain graffitteja piirtää siinä. Joo. Jokainen päättää oma paikkansa. Mä pidän tuohon B-alapuolella. No mut siis ei kun spawnilla pitäis. Joo. Tää on spawnita. Spavini on tää vihreä alue. Mikä näkyy mapissa. Mä menen tonne noin tänne. Gear up! Tän. We aren't going to win the walk here! Otan. Oot sit siinä eessä. Se on mä tätä. Sen naisinkin niidalla. Mitä tää oikein näyttää huuseen? Mua ei tehdä. Otetaan. Tsinkatkaa tää. Ei se tuli jo joku. Ei saa ampua takas. Seuraava strat. Seuraava. Viikko on pitkä. Ei, miksi noin pitkä mä ehkä lukea? Lue. Okei, eli siis jokainen ostaa naatin tai jonkun malon tai jonkun juoksee täysin vaan päitä. Ja sit tiputtaa sen kun on niinku kolmas. Vittu mä otan molo. Tai mulla. Ai No, tai! mä otin Mä otin molemmat. No, mutta siis ne pitää niinku heittää siinä vaiheessa kun sä oot käytännössä kuollut. Tiputtaa. Eli koko Pitää aika laittaa pohjaan pohjassa. nyt jo. Niin. Mä pistän hiiren Nekin- oikealle. Niin itse asiassa Niin. myös. Niin, mutta kannattaa. Hiire oikealta totta kai. Ei kukaan ei tappanut ketään. Loveen on ainakin. Ei, kato! Se kuoli moloa. Mitä vittua mun mulla on? Seuraava. Sitten mitään. Mä luulen, että se oli se... Okei, kaikki ryysii boilerista ja typpii apsista. Second media. Niinku ryystää vaan koko mappi ympäri. Eli Joo. saa ostaa pyssyä. Tää ostaa ihan mistä. Vasta vaikka sä et sano. Mennään sit kaikki sinne. Flashbang! Sinne vaan. Sulla meni. Niin saa ampua. Jatkaa eteenpäin. Tää jatkaa eteenpäin. Ai niin. Jumme. Nopeasti pitää katsomassa. Mä en päässyt parvekkeelta alas kun mä kuolin. Ei tossa mitään järkeä. Seuraava. Okei, jokaisen pitää valita niinku eri vihollinen tuolta. Niinku ja eri vihollisen nimiä sitten niinku, Roberto et sen saa Cartola. tappaa. Me otan Mä otan viskin. viskin. Eikö ota viskin, niin me otan Come kopiin. on, chop chop! Mä otan Robert, eiku, tai vitu kiinalaisen. Missä se on? Me haluan tietää missä se on. No mä otan ton GoGo VP. No mistä tää voi tietää? Kuka? Pitääkö katsoa mikä sen nimi edes on? Mikä se on? Tossa hei! Täällä on Tossa on joku Roberto. Kiina. Se on Ai, Roberto ei. siinä. Vittu se on toi ihan... Kompina. Täällä on, hei toi kysymysmerkki on banaanis. Kysymys, mikä tää... Tulee CTC. Hyi vittu! Se kuka larppaa on viski, niin... Oliks ei kun... Kato vaan seuraava. Täällä on... Täällä on... Mä en saanut tappaa. Se tapoit se. Ai. Mikä se on? Vittu, toi se. Siu justi! Se oli just oikee. Ei vittu. Seuraava. Tiedätkö, kun Tää sit ei saa täällä ladata ollenkaan, et aina jos saa käyttää niinku yhden lippäistä joutuu ottaa käytös uuden aseet. Ei saa Negevi! Ai niin vittu mä saan. Ei oo Isoni. Pesari. Pesari ehti joku 5-7. tupla bereta siellä siinä paljon paroksia. Oho 5-7. No eihän tämä. Let's go! Tää me voitetaan. Tää on vähän huono, kun mullakin on 7 käytössä tällä akkoon. Tuot päähän jo jotakin. En oo suunut. 4-8. No mitään. Harvustati heti. Vittu ja... Mä ei... Ei. Banaania, mutta by the way. Secondissä. Pitää lipas tyhjäs.
Vaihdat pistooli. Tipas tyhjäks, hei. Ei saa ladata. Ai niin, ei saa ladata. Mä muistin, että se oli se, että pitää ampua lipas aina tyhjäksi. Ai vittu, mä en lataa. Saanko mä käyttää nyt, kun mä saan... Seuraava stratti. Et saa lataa sitä. Ei. Onko sä panoksia? Siinä se on oikealla suoraan oikealla. Ammu nyt. Hyvä. Helppo. Pura pommi. Etsivin. Ei kerki. Kerkee. No mä sanoin seuraava. Joo. Joo. Ja se joka on toppina, niin sit tulee diktaattori ja kaikki mitä tehdään mitä diktaattori sanoo. Mopo. Mopo meidän diktaattori. Toi parempi. No mitä me tehdään Mopo? Sano nyt. Te kaikki saatte kusipäät, saatte mennä tonne Kyykyssä banaanissa niitä kaikkia kohti ja saatte ampua takaisin, mutta ette saa ladata. Ja Kyykyssä, muistakaa. Banaanissa eteenpäin, ei tarvitse tästä mennä vielä. Menette banaaniin ja saatte siitä olla Kyykyssä. Minä lähden huitomaan ite hevon vittuun. Vittu reiluja. Ei, minä pitää muovin. No niin, vittu jos ei midistä. Mennään eritsemään sen päälle. Ei, ota! No on se nyt vaikea. Mennään eteenpäin. Ja kun sä olit silloin mun päällä. Mä tulin jo. Mä pitää seuraavaksi, koska... Tossa on joku... Nyt eritse. Eteenpäin sotilas. Ei. Varmaan mä saan sen hengiltä. Tulee ihan just. Stratti. Tulee sit. Kuulit varmaan. Rappas on stratti. Taka. Selkä. Okei, tää on aika paha. Eli kaikki pitää ottaa SMG-pistooli ja naatti, mutta kaikilla pitää olla eri nää niinku kaikki jutut. Eli SMG-pistooli ja naatti, mutta kaikilla pitää olla eri. Katsotaan miten jengillä on massia. Isoni. Ei, Pesari. Pesari 5. Vase. MP9 vaikka. MP9 ja sitten Mä otan MP7. Dual Beretat ja HE. Muisti BL. Ei alo. Tulee. Midis. CT. Ei oo. Onpas. Mä teen nyt jotain. Voikaa hakemaan mut. Ei se laata. No niin. Pesari 15. Ja naatti vielä pitää. Oi paska. Olo. Tähän kaikki Siis järjestetään. Jota MP9. Voi helvetti, mä otan MP7. No, Mä otan umpi. mä sanoin jo. Mä otan umpi. No joo, mutta MP9 varo. Ota pisoon, mulla ei riitä rahaa mihinkään. Umpi pistooli ja... Siellä on Mä yksi teen elävä. Dual Beretat. Ota avu. Ei, et sä lähteä, onks kaikilla nyt kamat? No kun, No, tossa mikä nyt on, mikä Mulla on SMG on vapaana? Pesari on vapaana. Pesa. Ja Pääsaari. Mulla ei ole varaa pistooli. Noniin, mennään. Mulla oli vittu vähitä vähän, mä sain vittu kalleemman SMG. Mä sanoin, mä otan sen vittu MP7 jo vittu. Eiku mun pitää ottaa MP7 korvaa. Heittäkää ne naatit. Ei mennä ottaa tarvitse. Vittu, Läpi vaan. täältä tuutte, tää on mun paikka. Ei saa paikata niin. Osukas saa päähän vaihtaa. midis. 655. 91 midis. Ei saa vaihtaa. ei saa vaihtaa. Nyt saa ladata. Se oli siinä. Siis... Seuraava. Ei saa vaihtaa. Sai ladata, mutta ei vaihtaa asetta. No niin, seuraava. Kaikki ostais skoutia ampuu koko ajan. Ei joku pysty. triggeri. Eikö pysty? Skoutti vaan ja sit pitää vaan rämpätä maan ykköstä. Koko aika pitää ampua. Joo, koko ajan. En tiedä. No tässä on onneksi panoksen. Sammuit mua! Mulla oli vaan maus. Täällä piti maus. Mä voin lähdetä ohitse. Pitää ladata. Älä blokkaa vitun kusita! Vedä, telota! Sama. Ei no vittu! On mitä mä? Vitun tuolla. Ammu! Saiks kopea käyttää? Ei siitä kukaan puhunut mitään. Niin joo, mä yritin nousta. Koko aika pitää ampua. No seuraava on yksinkertainen. Haulikot pelkästään.
Lähti. Me saatiin kuitenkin tappaja. Siis ainoastaan haulikot. No pelkästään haulikot. Ei oo haulikolla väliin. Selvä. Selvä. Mä otan kyllä... Mä teen kamon kuin Nova, että... Spägi on kova. Juu, shit. Siis saaks sä ostaa kevuut joka kerta? Saa. Se jostain niinku muuta sanota tietysti. Let's show them who we are. Tää me voitetaan. Ihan. Nyt mä en ryysi tälläkään. Ei kuulosti sääntökin taakse. Ollaan kahdestaan tää. Älä kun pysytään piilossa. Ne smoketti itte tapanaan, mitä vittua. Talossa 1, 3, 2 tehty. Mennään läpi. Toinen. Risti kohtaa se on. Suoraan eteen. 97 tehty. Poskee banaan. No hyvä. Ei vittu. Me piilo, sun pommi. Seuraava stratti. Pika lovi. Joo, mä just katon. Mihin sun taas lähti muuten? Mä luen tää. Se on se jossain rappusella. Sillä oikealla. 7-4 tehty. Mene se ketukova. Joo. Seuraava on se, että Kato sinne täytti taakse, sohva kato taakse. ja mennä sinne Ai sohvaan. niin se. Kato taakse. Etsitään sohvaa ja meidän pitää mennä sinne sohvalle. Viholliset tulee sit me saa vasta ampua. Missä Muuten ei saa ampua. No varmaan talos. Onks tää sohva mukaan? On. Mä tiedän missä on sohva. Hetkinen. Terotalos ainakin. Saa ostaa minkä vaan. Joo. Missä kannattaa lähen sohva? Tässä tää on, hei, sohva? tässä. Ei, se on tuolla. No Se on sekin tuolla. periaatteessa tommonen Pitääkö sohva. tähän sohvalle jäädä? Ei se Moro on. Ertsi. Kyllä mä oon sitä mieltä, että tää on nyt sohva. Onko täälläkin? Ertsi. Vieläkö tuossa olisi kaljat meille? Nimenomaan. Tästä pystyy hyvin tähän Se on nojaa tuoli. Se on hyvä, että Ota se Tää on kyllä. yhtä kuin sohva. No mä oon täällä nyt puiston penkkille. Tästä tulee. Vasen. Sieltä. pommi on täällä. Voi lähteä Ei sohvalle. me nyt oikeesti voiteta tätä. Hei, saaks täältä Kato jo sohvat seuraava. Ei, kun piti auttaa vaan tässä. Niin. Mulla on sohva perunut. Sieltäs. Älkää nyt vittu kuoliko voittaa. Ei jumalauta. Pommi on edelleen sillä talossa. Se on yksi on tässä talossa muuten jossain. Se on viimeinen. Mä katon holvia tässä se, että... Joo, me ei vaan saa liikkua. Niin, se että onkin huono. Voi. Varmaan se lähti menee, hei. Jep. Seuraava strätti. Crosshair kävi pelata 6-9. Ei jumalauta. Ei vittu menee kusee saatana toi vittu. Pistäkää vaan crosshair 0. Ei se oo sama. Ohan. Eikä oo. Ei se lähde. Vittu mä en lähti. muista yhtään mikä mulla on se niinku. Ei crossu lähde. Kyllä ottaa vaan crosshair 0. Se on minulla. Ei se lähde jos laittaa gap No 6. kyllä mulla on. Kyllä minullakin. Niin mut kun se menee tonne sivuille vittu, niinku... Ei se oo mitenkään erityisesti. Se on niinku ihan vitu iso Aalle, välitön. hei, aalle tulee. Mikä se nyt pitää pistää? 69. Sama, mulla ei crossua nyt. Hyi vittu tää on iso. No niin. Ei se lähde kokonaan sen. Saa. Ei mitään kun häppään yrittelee tästä vanhaa takaisin. Jep. No, siinä lukee ennen kuin laitan. Lapsen syö. Se saiti perältä. Mikä se ammu? Aijaa. Ihan hyvin tällä. Ton mennessä. Mikä se oli crosshair? Gap 69. Mikä? Crosshair Gap 69. Siis tähän tulee tommonen iso väli. Crosshair. Gap. Eikö se oo CL? Niin se jää Crosshair Gap tietysti. Joo, minä pelasin ilman crosshairia äsken. Mäkin vedin ilman crossua. Idea oli, että laitetaan Se 69. oli helpompi laittavan nolleksi. No joo, mutta kun... Tää on eri asia. Siinä ei Crosshair ollenkaan se laittaa. Voisin kattoo seuraavasta rättiä. Tää on hyvä. No.
Aika. Loppuu takaverilta. Kattokaa ettei absees tuo. Ei. Edestään jättää. Tuli just silloin kun mä hyppäsin, sä oot nyt. Pisää normaaliksi nyt. Mulla oli -3, että... No niin se on Eli laskat. ainoastaan S-llä saa liikkua, että S on aina nappi, mitä käytännössä saa Aha. painaa liikkuaksi. Takaperi. Näydäänkö? Mie en. Takaperi ainoastaan. These Niin fellas are gonna perkele. regret Pelkkää S, ei mitään A tai D-täkään. Missä vitus se ovi on? Tai jos haluat ampua, niin pitää pysähtyä. Tää on niinku spinbotti. Tästä voi olla pyörimään. Mä saan oikeesti tapahtua. Lähetään pois. Ai vittu, mä en nähnyt, mutta 50 mä teen siis on. Helvetti. Mä pysähdyn keskelle savuja, saat. Mä näen sitä 50 mä teen. Mä pakitin keskelle savuja ja sitten mä näin. Mikä toi oli? Mikä toi oli, Ertsi? En mä tiedä. Se oli Hedu. Se on aika vituretun näköistä. Missä se on se ovi? Kato, sai aaka. Ai niin kiiskun pakissa. Hienosti sait se, että oot perää tossa raksasuun. Tässä on. No tulkaa nyt tänne. Mä uskallan mennä niitten syliin takapäin. Halatkaa mua. No Tässä niin, on yksi. no niin, se on jossain Taas poistuu yksi, niitä ei ku yksi enää. Koska se ei lapses. On. Sieltä kuuluu ääni. Bananinaatti. No, sähän on sit siellä. Se oli just se, eikä lähti. Se pitistä. Sinne vaan. Nyt mennään. Otta se ja katso tän. Hiivitä. Se on saitilla. Hauska näistä kun Ertsi vetää tuot, kun se hyppää. Doing. Vastas tulee. Se on sai. Se on tuolla. Perällä. Tuolla. Oh, paino B-tä. Anteeksi, mä oon pahalla. Missä mä en pomppi? Ai. defusing the bomb. Mulla on kiinni. Et sä osu kyllä. Vittu. Ja seuraava se, että kaikki mitä droppaa toiselle aseet. Niinku oma ase tai se kättä. Oho. Aha. Ottakaa skoutti siitä. Ottakaa sit joku. Ole hyvä, kun... Eikö mä otan aikaa? Ai se meni jo Ertsille. Ole hyvä, Ertsi. Minä haluan Voi jotain. vittu. Mulla ei oo mitään. Tossa tommoset. Move it. Tossa Hei. umppi. Tuo umppi ei oo... Hei. Tuo umppi on minun. Tää voisi keskellä vaan. Se on aivan hyvä. Täällä on ketä. Alkaa nojaa jaa helvetti. LOL. Joltain edes lakki päällä. Mitä sä? Tää oli helppo. Niin ole. Ei taas toi sammu. Et pelkästään shift-valkkia saa tän. Niin shifti pois. Tai mikä teillä nyt onkaan se. Missä se sniikka. Niin se pohjus koko. Selvä. Tää Tästä voi muuten saa achievementin, josta voittaa. Pitää olla hiljaa niinku koko mappi. Let's go. Jättet hiljaa, älkää pitäkö noin hirveesti ääntä. Move it. Pääseks mä ikinä... Paljon Twitchissä katsojia. En tiedä yhtään Go, yli. go, go. Mulla otetaan tuo OPS. Flashbang. Hei, kuka otti askeleen? I'm in position. Deploying flashbang. Eikö sä mene edes kyykkyyn, jos sanoo? Ei. 94 midis. Throwing flashbang. Tää on vaikeeta jumalauta, kun ei päässyt karkuun. Ei pysty pikkaamaan. No nee, hyvä pikkaa bosseja. Oho, nyt on pitkä yksi lukea. Midis sä teet T94 teet. CT1. Grenade out. Tulee CT2.
Oota, pysy Ertsi hengissä. Me tuu täältä. Ammu se saatana. Vittu, jos heti ampunut sen vaan, kun se Vittu kun ei tosta... Mä ajattelin, että se ei huomaa mua. Sillä oli pommi. Et se kerki enää mene purkaan. Kerkeepäs. Ei myöskin teidän niin vittu ees. Helposti kerke. Täältä valit. Tosta katot. Tää saat varmaan markan ku... Näin. Saat markan ku tämmöinen kutsaat. Katsotaan striimiä, onko täällä yhtäkään katsoja. Kello tikittää, tulee kiire jo. Ei haittaa. Tik-tok, tik-tok. 1 katsoja. Jes, sekin meni. Mulla lukee 1 katsoja, kaikki katon tätä. Vittu, jos kitit, niin sä oot kerennyt. Jep. Crap. Ei vittu, kireen asti. Kerinnyt. Helposti. Seuraava kaikki olisi tässä Back 7. Aha. Nää siinä. Mä otan kitit tällä kertaa. No mulla on aina ollut kitit tässä. Swag 7. Just saa kevyt. Mä saan kaikki. Ai niin, no. Minä otin Dessu, eihän tätä saa käyttää tietenkin. Niin, anna tosta Back 7. Eikä saa oikeastaan käyttää naatteja. Move it, son. Back 7 only. Okei. Ettekä pistolit mäkeen. No, naatteja en nyt jaksa heittää. Me voisin heittää tällä. Grenade out. Deploying flashbang. Tarvitsen Throwing niitä. smoke. Se köntiski ne. Throwing fire. Hui kauhea naatte. Iki, otetaan se. Ollaan Osuttu. Mä vähän niinku jätin. No. Hui siellä on nekee. Partsilla. Midistä. Hyi vittu osu. se köntis. Siinä tulee. Broileri tulee. Midistä meni jo. Yksi meni jo. Hyvä. Vittu, mä helvettiin sit. Hyvä. 2 vielä. Yksi saattaa olla A-saitilla. Tai sit se meni CT:seen. Sillä ketään osaa. Swag 7. Tää saatetaan muuta voittaa. Vitut. Midi. Oma. Sekendi. Niki. Miks tää 50 poistuu? Ei rupea. Sulla on pingiä vaan vituis. Kellä? Tuolla viski niin. Muistakaa, että yksi tulee sit selkään. Ei kun niitä on yksi jäljellä. Niin. Se poistui just taas se. Joo. Menkää tonne raksaa. Siellä saidin takan. Saidin takan putki hyllyllä. Näet. Siellä näkyy käsi. Molemmilta puolelta vaan päällä. Mitä? Näkyy käsi. Ihan varmasti näkyy sen. Ihan I'm defusing the bomb. banaanis. Vaan tommosen grillit. Ja seuraavat Tero Pislot tonne, niin otetaan pommi saitille. Clearataan joku saitti, sit mennään yhden vitun joukkona hakes pommi sieltä saitilta. Ja mennään tänne. Ja koko ajan mennään semmoista. Mitä tehdään? Siis mennään saitille ja jätetään pommi sinne ja... Eikö jätetään pommi siis spawnille? Eikö niin olikin? Siis jätetään pommi kase, otetaan saitti haltuun ja sitten kun se saitti on hallussa, niin tullaan hakemasta pommi. Niin, tuleeks kaikki? Joo, kaikki tulee hakea pommi. Tietysti. Miten sitä muutenkaan? Ei sitä nyt yksi vaikka. Let's go. Ei. Decoy. No sit se on vittu vihainen B. Niin, se on vihainen B. Se on paljon lähempää. Jep. Ja sinne voi jättää diikoit ihan vitusti sinne saatana. B-saitille. No siinä nää. Ai vittu. Siinä on vielä... Kolmes. CT. Mä vetin tommosen stackin. Oho. Ei oo hallus vielä. Tää pitää olla kokonaan hallus. Noniin. Varmaan voi mennä. Tapetaan nää vittu. Hyvä. Banaanivika. Vikaan saitilla. Ihan saattaa saittia kyllä haltuun. Mikä hakki pommi? Me ottaa me A-saitti haltuun. Vittu, mä saa puhua enää. Mä näet erota. Ei ookaan. Uis. Joo. Banaani. Ei oo.
Huijasin taas. Sinne sun menee ees. Niin. Lähti banaan. Nyt sulla on saitti. Mikä on se pommi? Nyt on saitti hallus. Siinä. Nyt lähti jo vitu kovaa seuraavaksi juoksee sinne. Hake pommi. Nyt. Juokse. Vittu pitikö se jättää tonne ihan perälle perkele? Sori. Tsekkaa. Hyvin kehti. Ei Tässä se midis. Mä menen aalle. Et saa mennä. Ei saa mennä alle. Sen pitää olla sama saitti. Perkele! Siellä se on saitilla vittu. Se on vielä. Ai. Kyllä niin. Seuraava hauska. Eli heti kun ollaan saatu pommikin, kuka saa enää liikkua? Aha. Joo. Pommi on lähtenyt. No vittu kuka plänää saa tuolla. Jää siihen. Jää siihen saitti. Ottakaa smoket ja molot. Mennään A-apseesta. Joo. Eli Ui, mulla lagaa. Niin lakaa noitte. Throw in a decoy. No, mulla on 1000 pingiä. Ei oo ku 400 vaan. 1000 näytti tästä netkä läpi äsken. Ai shit! No joo. Varmasti juu. Hauska paitsi kun mä kuolen ekan. Ne käy hyvin paikkoihin. Valmi. Ei vittu sailla jossain. Ano ihan vitun sama. Vitussa. Planting. Että Nyt saa et saa liikkua. Älä plana vielä. Throw in smoke. Mä oon aika sortti. No voi vittu. Aika näpäkkä savu heti. Ei sitäkään hyötyä, kun mä näen enää sitä sorttia. Mä jäin... Vittu mä en näe apseja saatu. Mä katon apseja, mä katon sortteja. No vittu en mä näe apseja, kun mä jäin Longe niin 1. lähellä. Longe 1. Ai niinku sä et saa liikkua. Ja niin se on vika siinä vaan. Kuulosti ainakin. Fire. Saanko me lähteä seivaan? Ei. Et oo saanut Ei saa, kertaakaan. ei saa liikkuu. Niin. Kannattaa mennä se kulma. It is going to explode. Tuo. Sori. Seuraava. Meidän pitää ryhtyä B:lle, sit kun pommi on saatu kiinni. Niin mahdollisimman nopeasti kaikkeen pitää mennä sinne. Mikä se on se? Se vesilähde. Se mikä? Suihkulähde. Suihkulähde. Suihkulähde, niin. Niin kaikki veteen vaan. Niin kaikki vaan sinne vetää. Tän mä muistan. Heti kun pommi on kiinni, niin kaikki sairaan nopeasti. Let's test the toxanics on. Heitä kanaatit nyt. Decoys out. Grenade. Throw in a flashbang. Osuttu. I am throwing smoke. Flashbang. Ei näy mitään. Noniin, pommikin! Mä oon täällä edessä. Throw in a flashbang. Ertsikin tänne. Pitäisikö nyt katsoa raksa? Tai jotain. Mä teen. Mulla on Mä katson 3 vaikka HP. Throwing smoke. Banaani. Raksat smoketta. Sä et ees saa ois. Se on saatana. Vittu kuole nyt saatana. Osuu. Vittu. Mikä? Vittu kuole perkele. Kattokaa kun sitä raksaa nyt. Raksaa. Vittu se morppa. Mitä se on? Se on siinä. Pikku lagit. Meillä on aika. Vittu, niin mä ensin pelallakin 86 saatana. Ei Täällä ei kerke. jäljellä kitte. Ei kerke. Ei. Okei, seuraava, että niin Siis Nimi on kuuma peruna. Ihan oikeesti. siis Ei, miksi me voitetaan näitä rundeja? tää on maksimissa Lagaa. 5 sekkaa pommikeessa. Sitten sun pitää heittää selvästi muulle. Mitähän sä haittaa Mulla on niin paljon kukaan. 5 sekkaa maksimi pommi kädessä, pitää heitellä toisen. Heittää toisen. Joo. Mä oon täällä, koppi. Heitä jo. Tappa. Nyt se taas lagata aika. Jees, se on 1000 pingi. Heitä se pommi. Tippuu kohta kun se on paikalla.
Pääsin takaisin. No niin, mitä mä? Kuka sai se pommi? Noniin. Se on sillä kappale vieläkin. Kappa, sä heittää sitä pommia 5 sekunnin välein. Taas eteenpäin. Heittäkää mun selkään se vaan sitten. Nyt sitten. Kummalle mennään? Muista 5 sekunnin. 2, 1. Ai vittu. Heitä pommi, heitä pommi. Ota se pommi, että voit heittää se. Menkää sinne B:lle. Pitää tää maassa niin, että... Throwing smoke. Pingin on siihen 1200. I am planting the bomb. I am throwing a 5 grenade. sekuntia meni jo heitä pommi pois. Banaani. I am throwing a flashbang. Hyvä spray, hyvä spray. Eiks ollutkin? No tuntuu tökkivä ihan hyvin. Banaani. Banaani. Lähellä. CT. Saitti. Nee. Just noit Traxalt tulee kans. Mä yritin odottaa, että se olisi tullut ensin sieltä. Ei haittaa, ei haittaa. Ei niin. Seuraamaan niin... Jos mä ollaan lagaa. Meillä on vähän turhan paljon näitä rundeja. Eli Vittu. ainoastaan se, jolla on pommi, niin saa liikkua. Et sitä voi niinku heitellä. Vähän niinku jotain käsipallossa, eiks? Eihän siinä. Mulla on skouttia. Mulla on käyn pommi. Muistakaa, Mä teet tänne. Vedä eis. Lakaa taas. Be safe, my friends. Mikä jää? Hirtsi. Ette te nyt saa liikkua, kun pommi on maa. Ei. Ei. Et sielläkään sais liikkua. Mä luulin, että... Se kenellä on pommi, niin se saa liikkua. Et se tiputa maahan. Se on Et siinä. se no niin just. Hyvä. Se osui tohon perkeleen. No, ollaan täällä. Ai! Väännät. No. Ollaan täällä. Lakaa taas. Miksi oikein mun nettä? Täältä tulee hakea sekendistä. Kurssit päällä. Meitä tuikuertsi sinne. Joo. Tästä kun mä purtilla pomautan, mä pomautan. Oho! Mitä helvettiä? Älä liiku. Kappaa ja saat nää ertsiä päähän. Yritin vettä katseen. Hei! Hei! Mä oon 7 HP, kun tää vitun Niki saat nää paukuttaa mua tässä. Ai vittu! Vittu se ilkeä jos on. Hei, tää on hirveetä kiusaamista. Tuo ei. Mä nyt hirveetä kiristäjiä! Ei tuu vielä, ei tuu vielä. Heittää valo, heittää valo. Nyt tulee, ei tuu, heittää tonne valo. 2 äijää, ei. Noin. Mitäs nyt? Tossa ei mitään järkeä. Mä en tiedä, onko fiksu nopea. Ei tässä. Miksi ei täällä oikeesti mitään järkeä? Ei ne tarvikaan järkeviä. No joo, mut siis oikeesti niinku... No. Eli pitää ostaa skoutti. Skoutilla ja puukolla saa vetää ainoastaan. Todella piti nopea. Laskee pois. Et sit jos sä asut skoutilla niinku vartalon, niin se pitää moros. Tää ampua uudestaan. Ei saa ampua uudestaan. Siis tää ei saa ampua kuin kerran. Ei se Niin. pitää osua. No ensimmäisen mä tapoin sen. No se ei ollut pääisku, eikä morava nyt. Häh? Eikö se No ollut ei ole morava? väliä, jos se kuolee. Aa. Mä ammuin äsken nuppiin. Mikähän toi naatti? Lasketaanko tätä kun mä... Oho! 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 Oho, hups. Aiko. 30 minuuttia. Ei oo paha. Ei. Pitäisköhän sitä plänätä? Anna mennä vaan. I am setting the bomb. Vittu kun joku hyppäsi just siihen mun eteen, kun mä vaan heilautin moraa. No tän voi tehdä. Vedetään loppuun 4. CT:stä tulee vissiin molemmat. Mä katon Libra niinku tossa Täällä holla. on jotain. Libra.
Et saa ampua toista kertaa. Ei mä osunut siihen. Get ready, get Seuraava. Koppa. Pitää sokeena ostaa, eli paina B:tä ja sit silmätkin ostaa. Noin. Ostaks sä? Osta noin. Mä painan jotain. No taitaa osua. Sä oot se. Scoutti lähti. No, mikäs tässä on? Mä sain kevut. Tässä Asgiella vetää. Affirmative. Mulla on scoutteita. Oho. Mä olin niin valmis, mä muistan missä AK on. Niin mäkin. Oli äsken. That makes Mitä voi? OP. OP. Hei, yksi on meidän baseessa. Selässä. Sekendi meni yksi. Niin, meidän selässä on yksi. Saitte nyt. Oikein, mä rappusin. Ei oo enää se. On se näköjään. Mika on B:llä. Tää on se joka lakaa. Asu jonkarassa. Ei hei se lähti! Mä olin kerran sun scoutin. Mitäs nyt se? Seuraava. Onks se niin kiveltään? Aina kun niinku Varmaan röökille menee. tulee semmonen 90 asteen kulma, tai niinku muut käännös, niin sun pitää pyöriä 360. Eli esim tossa alussa heti. Let's go! Elikkä tässä. Eli 360. No, tässä on toinen. Tää ei 90 tää. Mä menen kyllä tonne B:lle, niin Tässäkin on yksi Ertsi. I am throwing smoke! tää ei oo 90. Tossa on 90 taas tää kulma. Tää on vähän paha, ei toikaan nyt Eikö tää on kiva se... Keltainen. Toi, oi. One dice kill of Vittu mä voin pyöritellä muutenkin. Milloin mut tulee spinbotista joku vittu vakki. Tässäkin on... Eikö se on tässä? Ei mulla on pommi. throwing Vittu mä smoke! pyöritellä koko ajan vittu ympyrää. Tää on kyllä paha äly, ei tajua ollenkaan. No mä menen pläniin vaikka. Mä hypin koko ajan Pelle. Planting! B. Vittu. I am throwing a Pakkaas tää kuule flashbang! kappa. Mä tuun täältä näin niin. Se on koko ajan. Ota seuraavasta rätiä tähän valmiiksi. Banaanis oli. Lähti varmaan Tää on takaisin. seuraava, hyvä. Mäkin tarvitsen tehdä koko ajan. Siinä se on. Ei tuu, jäi ottaa. Seuraavaksi pitää ottaa tota... Mac 10 pitää vaan one-täppäillä koko ajan. Mä kympillä vanta. Tää niinku aakalla on. Eikä se muistakaan, ei saa heittää naatteja. Vai Miten saa? vittu sä vantäppäät, tää ampusataan se 10 panosta kertaa, kun sä vittu täppäät. Näpäytteli kerran. Mites muuta kun botilla on Nova? No, Vaan täppäilee sit. Tää botti ei sit vaikka oteta. Pitääks naatteja käyttää nyt? Ei. Tääkin on täppä. ei parhaasti puskee hirveesti. Ui, sain. Okei, välillä se saattaa ampua 2 tai 3. Niin se ampuukin. Oho, Käytetään vaan täppä. Eikö saa rämpyttää silleen ihan vitu? Vanta. Eikö vaan täppäillä? Silleen, et kaikki, joka panos on niinku... Niin, mutta jos sä rämpytät se tik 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 tik, eikö laskuu? Ei. Kun jokaisen peloksen pitää olla tarkka. Se on vaan täppä. Ui! Ai! Mä otan tän pois. Missä se ammu? Mä otan mun mäkin tästä nopea. Älä ammu. älä. Missä mun mäkki? Tossa. Noniin. No Se on niin. muuten lada. Niin on. Tää oli niinku takapäässä. No, seuraava. Aina kun se kuoli, niin pitää alkaa puhaltaa sun mikkiä ihan kun se olisi niinku tornado. Häiritä muita pelaajia. Okei, nyt ei kuulu. Eli ihan normaali. No niin, etkö ei kuolla, please. They will be safe from me, bro. Guard this area. Throwing a flashbang! Siis mä vähän lämmittelen. Pitäisikö mennä? Kuule täältä. No. Mollia sorttia. Mä otan botti, ei kiinnosta.
No, Lagaa. Mä voin tehdä mitään. mikä se vitun viimahunkki? Mä otin botin. Se herää senkin pottina. Se tässä lovi. Täällä lyö pommi. Planting the Mulla bomb. on Ei. Rip. Ei toi ollu jo. Se vittu on oikeesti Eli pois. mikit pitää laittaa mutteille. Infot pitää niinku kirjoittaa. Olla vähän niinku kaapoks. Selvä. Ei saa puhua mitään koko rundin. Okei. Se on sitten hei kiva, kun alat ampua AK. Let's go. Joku tänne yhden 5. Sori, meillä oli mikki muuten roundi. Ei saa sanoa mitä kirjoittaa, niin ainoastaan Ino. Hei, miksi tästä tulee nyt näitä samoja? Pitää B-hoppaa koko ajan. Ihan sama oikein osaska. Hyppii vai? Mä käytän yhtä. Miksi te muuten ostit näytöt, kun niitä ei saa käyttää? Mä teen. Eikö se No, ole- esim. tässä se saa erikseen- käyttää. Jos se erikseen sanaan. No kun mä kysyin tossa viimeksi, että saaks naatteja käyttää, niin Mutta- ei saa käyttää. Niin, mut siis Ei eikö se oo. jos oli only tyyli joku... Pitääkö tässä ampua niinku hyppiässä? Joo, siis hypit vaan koko ajan. B-hoppaa tietysti. Mitä? Mä mun Tää on vähän epätarkka tää aako. Mä on mun näkö omaa, kun mä hyppäsin ilmaan. Osuin mä johonkin näköjään. Sai 30 mynty pännit. Sinäkin. Sinäkin. Miksi tää Mäkin liiku saan- mihinkään? Mäkin saan ihan just... Oho! Mitä vittu? Mäkin saan. Ja ammut heti mua selkää. Vittu. Mä saan vissiin seuraavassa, jos mä teen damakea vähän, niin mä saan bänniä. No seuraava on hauska, varsinkin teille. Eli pitää ottaa niinku pelaa niin leuka tohon pöytään kiinni. Eli mahdollisimman hyvin kuuluu näppismikki. Mutta koko on muutenkin toi näppis tää mikki. Jep. Nää mekaanista on hyvät siihen. Joo, ei kuuluu niinku. Se niinku sama näppis kuuluu. Leukapöytää. Leukapöytää. Ei se on. Ei se on vielä. Ei vittu. Mulla on pakko nähdä tää rundi. Leukapöytähän me näis näyttää. 2 bottia jumalauta. Jaa, mulla lagaa. Ne on vähän paha pelaa, kun ei näis näyttää. Mulla on vähän sama ongelma. Pitäisikö jo menee untee aika? Picky like. Se iskatti pekki. Vittu oikeesti. Minne pitää mennä tänne? Mä näen vaan mustaa ja jonkun jalat. Ei se liian vittu liiku nyt tää. Otan nyt. Vittu niin. Ei sekin oli oma. Ei sit. Vaikka olet kuollut nopea. Oho, miksi tää alkoi ampua? Yks on banaani. Ei oo mä mennyt. Loppu saatana. Mä vitun niska. Mulla on pommi päälle. Vittu Sorti. Ei se. Vittu en mä näe mitään. Se on oma! Visu. Longisale. Tai Ai vittu on nisket kipeä. Ai se lähti. Ai, se oli hauska. Stratruletella voi. Tuu pöytään. Tuoti. Me pelataan 3, meillä on 2 bottia jumalta, me mentään voit. Kaikkien pitää ostaa se ase, mitä vihaa eniten ja heittää toiselle. Okei. Tää para. Kuka? Tää on aivan sama. Tässä Vittu missä vittu? Et sä aaka, kiitos. en mä tykkää siitä, kun en mä osaa pelaa. Niin, no tietysti. Tää on kelppo. Kuka otti mun para? Minä? Niin, et se on mun mielestä parempi kuin aika. Et tossa vasta. Se oli bot. Ei meidän pitää oikeesti häviä tää peli. Miks?
Ei se Ei oo kun me pelataan sitä Let's muuten go, my säännöt. friend. Mä vien tähän nyt. Ei saa. Kuka heitti sulle mukaan Baako? Niin, se on voi tehtävä. Mulle mukaan on. Grenade out. Piti heittää toiselle pihalle. Niin. Incendiary. Ja mä otin tosta... You killed him, you Ei kun mä sain jää. Häiritsi alkoin. Oliko se botti? Siis tää on joku vitu... Nyt me voitte pelkkis pesareet. Takaa pesari. Täytyy... Kahdella botilla ei pesari. Moraa sinne, että mä annan pyypät. Otin kello. Edes. Sä kätit bänni. Sai bännit vaan. Mä häiritsinkaan aina. Otetaanko mullekin bänni? Kuole vitun mulkku. Ei siinä. Kiitos hyvästä pelistä. Pelistä, niin mä lähden nyt nukkumaan. Let's take this right as rain. Joo, morjes. Ei se on hyvin menee. Hyvin meni sitten Retrosta 3 mies saa bännit. The sniper. Mikäs teillä nyt on menossa vai loppuks teiltä? Taskuri tuli. Mitä voi olla mahdollista? Katsotaan sitten rankit. DMG tupla AK, 3-3 We got one guy tupla AK. trying to stab us. Terrorists win. Planting. Mikä täällä oli viimeinen? Pesarit. Pelkästään. Kaikilla on pesari. Helppo. Me hävittiin sit. Niin hävittiin. Kaikki otti bännit. Se oli kyllä erittäin mielenkiintoinen peli vasta. Eikä tippunut yhtään ränkissä, no voi vittu. No ei tietenkään. Enää tupakka. Toi kyllä. Riittää hauska. Meillä kun ei edes lagannut niin paljon. Käydään sitten mun netiuudesta. Selvä. Juu.